Moi! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Mä ajattelin, että mä kuvaan teille vielä yhden videon täällä mun vanhassa kämpässä ennen kuin tänään aloitetaan muuttaminen sinne mun ja mun poikaystävän yhteiseen kämppään. Olen siitä aika innoissani. Jotenkin se tuntuu vaan erittäin oikealta. Ja en mä siitä sen enempää nyt, koska mä löysin aika kivan tagin ja mä ajattelin, että mä voisin suomennella tästä ja jutella teidän kanssa. Ja me teemme näin. Tää on kummansa ottaisit tag ja aloitetaan ykkösestä. Kummansa mieluummin menettäisit sun maskarat, eyelinerit ja huulipunat vai sun huulikiillot, kaikki paletit ja kaikki luomivärit? Wow. Toi on niin vaikee, mutta mä luulen, että mä en vois millään menettää kaikkia mun luomivärejä ja paletteja. Se olis... En mä pystyis, joten mä menetän mieluummin maskaran, eyelinerin ja huulipunat, vaikka huulipunatkin on niin ihania. Vaikee. Sit kaksi. Leikkaisitko sä mieluummin kaikki sun hiukset pois vai et leikkais sun hiuksia enää ikinä? Jos sä mietit sitä silleen, niin jos sä leikkaat ne pois, niin kyllähän ne sitten kasvaa takaisin. Mut toisaalta, jos et sä ikinä leikkaa hiuksia, niin sit niistä vaan tulee pitkät, eikä niitä silleen pysty ns. Hoitamaan pikkasella leikkauksella. Vaikee. Sanotaan, että mä en ikinä leikkaisi hiuksia, koska mä en usko, että mun munapääni selviää kaljusta luukista. Jep. Kolme. Kumman sä mieluummin ottaisit, korallin poskipunan vai pinkin poskipunan? Pinkin. Pinkki on mulle niin tärkeä, rakas väri. En voi olla ilman sitä. Jep. Neljä. Jos sä saisit tonnin käytettäväksi, ostaisitko sä mieluummin meikkejä vai vaatteita? Mä järkytän nyt teitä ja mä järkytän itteeni. Mä ostasin vaatteita. Mä haluaisin mun vaatekaapin täysin uusiksi ja mä luulen, että tonnilla mä pystyisin tekemään sen. Meikkiä mulla on onneksi niin paljon, että jos mä ostasin tonnilla meikkiä, niin sitä olisi aika paljon, enkä mä tiedä, minne mä pistäisin sen. Okei, sitten viisi. Laittaisitko sä mieluummin huulipunaa eyelinerina vai eyelineria huulipunana? Mieluummin huulipunaa eyelinerina, koska siinä on paljon värivaihtoehtoja. Eyelinereissa ehkä liila menis. Tai nude. Mut joo, mieluummin huulipunaa eyelinerina. Sitten kuusi. Kävisitkö mieluummin shoppailee Mäkis vai Sephorassa? Tällä hetkellä mä vastaan Sephora, koska mun on pakko päästä käymään Sephorassa. Ja mä mitä luultavammin menen Tukholman Sephoraan. Jep. Seiska. Käyttäisitkö mieluummin yhtä luomiväriä vai yhtä huuliväriä, huulipunaa, loppuelämäsi? Jaiks. Mä luulen, että vaan yhtä huulipunaa on mun loppuelämäni, mutta mä valtaisin sen tosi tarkkaan. Tosi tarkkaan. Miss me jäätiin? Me jäätin kasiin. Pitäisikö sä mieluummin talvivaatteita kesällä vai kesävaatteita talvella? Mä en kestä kuumuutta. Mä en ihan oikeasti kestä kuumuutta. Se on vaan jotenkin mun systeemi menee niin kuin ylikierroksille ja ei niin kuin mitään. Ei voi. Joo, ei. Eli mä pitäisin mieluummin kesävaatteita talvella. Koska kesävaatteet on yleensä tosi söpöjä. Miksi mun nenää kutii? Onko siellä joku hius? Ysi. Pitäisikö se mieluummin tummia kynsiä, kynsilakkaa vai kirkasta kynsilakkaa vuoden ympäri? Mieluummin ehkä kirkasta. Mä tykkään muutamista tummista, mutta kyllä mä oon aika paljon niin kuin kirkasta ympäri vuoden joka tapauksessa. Jep.
10. Antaisitko mieluummin sun suosikkihuulituotteen vai sun suosikki luomi- tai niinku silmätuotteen pois? Kumman sä mieluummin antaisit pois? Okei, mun suosikki silmätuote on Mäkin toi Painterly Paint Pot. Että antaisinko mä sen pois? Tosi vaikea. Suosikin huulituote on toi Rimmelin se Mayfaired Lady. Kyllä mä varmaan antaisin sen huulituotteen pois ja pitäisin mun paintpotin, koska mun wow paintpot. Ei enää huonoja lammivärejä ikinä. Sen takia. Sen voimalla. Joo. Sitten 11. Olisitko sä mieluummin, tai pitäisikö sä mieluummin sun hiuksia ponin hännällä vai niinku semmosella sottusella nutturalla niinku koko sun loppuelämän? Niinku silleen, että sit kun sä laitat sun hiukset jotenkin. Varmaan se nuttura. Ponin häntä on kiva, mutta ei se ole niin kiva. Tuttura. Messy bun. Joo, kyllä. Sitten 12. Would you rather? Käyttäisitkö sä mieluummin, tai kumpaa sä mieluummin et tekis enää ikinä, jos pitäis valita? Maalaiskynsiä vai et käyttäis ikinä huulikiiltoa? Mä varmaan en ikinä käyttäisi huulikiiltoa. Mä rakastan huulipunaa, joten se menee siinä tosi kivasti. Ja sitten kuitenkin mä rakastan maalata mun kynsiä. Hello. Joten mä maalaisin mieluummin mun kynsiä. Eli mä mieluiten jättäisin pois huulikiillot tässä tapauksessa. Sitten tulee 13. Wow. Oh god. Ajaisitko sä mieluummin pois sun kulmakarvat ja et pitäis mitään niiden tilalla vai vetäisitkö sä tussilla ne joka päivä? Okei, tää on ylipäätänsä tää kysymys on omituinen, koska miksi mä ajaisin mun kulmakarvat? Mut jos mä oon nähtävästi tehnyt jonkun virheen ja siinä on käynyt whoops ja mulla ei ole kulmakarvoja enää, niin mä olisin niin oudon näköinen ilman kulmakarvoja, että mun olisi pakko kehitellä joku tosi siisti tussi. Tuo juttu, että millä mä saan mun kulmakarvat jotenkin näkyviin, koska ihminen, kenellä ei ole kulmakarvoja, on aika alienin näköinen. Eikä siinä mitään. Jotkut ihmiset näyttää tosi hyvältä ilman kulmakarvoja. Siinä oli se trendi, toi vaaleet kulmakarvat trendi vähän aikaa sitten, ja muutamat ihmiset näyttää tosi kivalta. Sitten 14. Viimeinen. Eläisitko mieluummin ilman meikkiä vai kynsilakkaa? Ilman kynsilakkaa mä en vois elää ilman meikkiä. Tai, correction, mä en halua elää ilman meikkiä. Nope, en aio. En rupee siihen hommaan. Oh no no no. Okei, sitten, koska tää on tag, niin mä taggaan tässä pari kaveria. Eli laitetaan se 5. Että mä pysyn silleen niin kuin ajatuksissani. Mä täkkään sut Nella Turnroos. Sitten mä täkkään Miss Annien. Sillä on vielä kiirettä tällä hetkellä, mutta jos vaan ehdit. Sitten mä täkkään Sanna Emilian SN Makeupista. Ja sitten mä täkkään Helmis Lifestylein. Ja sitten viimeinen, kenet mä täkkäisin. Mä voisin tagata Piritan. Joo. Eli ne kaverit tagkään ja sitten tietysti kaikki saa tehdä tämän tagin. Totta kai mä ojennan tämän tagin teille. Tehkää, olkaa hyvä. Näin. Okei. Okay. Voi että nyt mä haluaisin tagata vaikka kuinka monta tyttöä tähän, mutta nyt mä rauhoitun. Okei, okay. Eli kaikki tekemään vaan. Ja hei, jätä tuonne alas kommentti, vastaa johonkin noista kysymyksistä, mikä olisi sulle erittäin, erittäin vaikea. Joo. Katsotaan, miten me saadaan sinne alas tehtyä. Mutta tämä video oli tässä. Mä lähden muuttamaan ja ellei nyt sitten ehdi koota vielä toista videota. Maybe.
Mutta hei, tuu moikkaa mua somessa, mä oon siellä joka puolella meikkibaby. Ja tosiaan tutustutaan siellä, kommentoidaan, jutellaan tässä videoiden välillä. Ja ei muuta kuin nyt mä lähden. Muista tilata kanavaa, jos et ole vielä tilannut. Moi moi!